Scuba, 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 scuba. I don't know. Minne se siis menee? I don't know. Where he goes. No, tää on väärä. I'm not. Hei, nyt tää on nyt katsotaan, koska nyt mä nousen. Ja nyt Hello guys. Katsotaan! Ai, täällä kävi hyvä. Mä menen seisomaan. En mä tuu seisomaan. Miksi? Mä niittelen näitä sua päin. Ei vielä. Sit kun mä vastas. Sit kun mä alat seisomassa, sit sä saat heitellä. Jos sä haluat laitella. Haluanhan minä, kun minä niin sanoin. No oikein, mitä ne Kaaduin. Mä kaadun. My babies! Saanko nyt selittää? Joo. Mut ei halus naamaan. Ei kiitos sit naamaa, ei tähän. Joo. Mun naamait tässä. Mäkin voin pohkia niitä. Miten tän sisälle? Sun pekku! Miten tän sisälle? Sieltä ei saa tulla sun iso maha.